Haluan puhua tänään 10 eri merkistä, jotka mä sain, kun mä pohdin tätä asiaa, ja jotka minä uskon todistaa siitä, että uskova on täyttynyt pyhällä hengellä, että hän on saanut henkikasteen. Sulle voi tulla uusia ideoita tämän puheen aikana ja sä voit saada jotakin muuta ajatuksia, se on vaan hyvä. Ja sen tähden mennään suoraan asiaan. Mutta ensin mä haluan tuoda joitakin ajatuksia siitä, että minkä tähden me emme kaikki välttämättä ole täynnä pyhää henkeä. Täälläkin saattaa olla monia tänä iltana, jotka on niin herätyksen tilassa. Kun sä voit ajatella, että hetkinen, mä olen uskossa, mä oon tehnyt ratkaisun, mutta siitä huolimatta ihminen ja uskova, joka elää synnissä, synti on kuin sateen suoja uskovan pään päällä, silloin hän ei pysty elämään Jumalan käden alla, hän ei pysty täyttymään pyhällä hengellä. Ja sen takia tämä synnin tunto on Jumalan hengen vaikuttama semmoinen hälytyskello oikein annettu meidän elämäämme ja se on valtavaa arvoa. Oletko tavannut ihmisiä, jolle ei ole oma tunto juurikaan kolkuttele? Kyllä suurin osa meistä on tavannut näitä ja se on hirvittävä tilanne ihmisellä, jos tällainen on. Kun Pietari saarnasi aikoinaan siellä, he olivat juuri täyttyneet pyhällä hengellä helluntaipäivänä, niin hän sai voiman julistaa niin, että kuulijat saivat piston sydämeensä, apostolien teot 2.37, ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään, mitä pitää siis tehdä, että voisi saada tämän hengen. Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Pyhän hengen lahja tulee vaiheittain. Pyhän hengen lahjoista ensimmäinen on jo se, että lahja on tullut lähelle silloin, kun ihmisen omatunto alkaa heräämään ja hän alkaa ymmärtämään, että minun asemani ja tilani tällä hetkellä ei ole kunnossa Jumalaan nähden. Mun elämäni on tullut syntiä tai jotakin muita tekijöitä, jotka taakottaa mua ja minä en pysty näkemään eikä löytämään yhteyttä Jumalaan tällä hetkellä. Synnin tunto on valtava armo, mikä Jumala voi antaa, ja se antaa ihmiselle voiman. Jo se, että Jumala tulee ihmistä lähelle, antaa ihmiselle voiman kääntyä pois synnistä, kääntyä kohti Jeesusta. Silloin, kun Jumala on kaukana, ihminen on täysin avuton, eikä hän edes pelkää Jumalaa, eikä hänellä ole mitään hätää omasta tilastaan. Mutta synnin tunto on oman tunnon heräämistä. Ja se on sitä, kun ihminen pääsee siihen herätyksen armoon ja tiedostaa olevansa syntinen. Se on valtava asia. Ja sellainenkin uskova, joka on vuosia ollut uskossa ja saattaa olla jotakin syntejä tullut elämään, niin me kaikki tarvitaan silloin, jos me elämme synnissä, niin me tarvitaan tämä oman tunnon herääminen. Me tarvitaan se, että meidän oma kunto alkaa varoittamaan meitä. Jos täällä on joku sellainen, joka ei vielä tunne Jeesusta, niin tiedä se, että uudesti syntyminen on sitä, että pyhän hengen persoona tulee asumaan ihmisen sydämeen ja luo sinuun uuden sisäisen ihmisen, mutta ei se vanha ihminen vielä katoa. On olemassa uskon suuntia, jotka julistaa näin, että se vanha katoaa saman tien ja tulee kokonaan uusi tilalle ja sitä vanhaa ei enää ole olemassakaan. Voi kumpa olisikin näin. Voi kumpa olisikin näin, niin me oltaisiin kaikki niin mahdottoman rakastettavia. Me oltaisiin kaikki niin valtavan vapaita, mutta se vapaus ja se, ne ongelmat meissä johtuu vielä siitä, että meissä on tämä liha. Mutta Jumala synnyttää uuden sisäisen ihmisen tämän vanhan rinnalle. Ja ne molemmat kulkee vierekkäin siihen asti, kunnes risti saa kukistettua sinussa sen lihan voiman. Ja sen takia risti on äärettömän tärkeää, että me joka päivä otamme ristin ja seuraamme Jeesusta ristiä kantaen, se kukistaa lihan voiman. Mutta ajattelepa sitä, että sinussa on jotain uutta, joka on yhtä pyhän hengen kanssa, joka kelpaa pyhälle hengelle koko aika, joka on Jumalan lapsi, joka on asettu taivaaseen. Uudesti syntyminen on oman tunnon heräämisen lisäksi sitä, että sinun sydämesi herää. Ja nyt sun sydämessä alkaa todistamaan sinulle ja kaikille, koko henkimaailmalle, että sä oot Jumalan lapsi, että sä kelpaat.
sun sydämes on herännyt ja sä oot saanut pelastuksen ja sun sydämes todistaa sitä, että sä oot pelastunut. Luukas kertoo täällä näin. Tää on itse asiassa pappi Sakariaan, Johannes Kastajan isän rukous, kun hän rukoilee pyhää henkeä täynnä. Ja sanoo näin, sinä lapsukainen olet kutsuttava korkeimman profeetaksi, sillä sinä olet käyvä Herran edellä valmistaaksesi hänen teitään. Antaaksesi hänen kansalleen pelastuksen tuntemisen heidän syntiensä anteeksi saamisessa. Ja näin Jumalan henki, kun hän tulee meihin asumaan, hän antaa meille pelastuksen tuntemisen, sisäisen todistuksen siitä, että minä kelpaan, mä oon Jumalan lapsi. Onko sulla tällainen sisäinen todistus? Ja tämä on juuri se, mitä Jumalan henki tekee, kun hän tulee meihin asumaan. Välittömästi, kun ihminen uudesti syntyy, Jumalan henki alkaa tekemään hänessä työtään. Voimakkaasti. Sitä ennenkin, kun ihminen ei ole vielä ottanutkaan pyhää henkeä vastaan, eikä uudesti syntynyt, pyhä henki on tehnyt meidän elämässämme paljon työtä lapsuudesta saakka, mutta sen jälkeen se työ vasta alkaa, kun ihminen alkaa tekemään yhteistyötä hänen kanssaan. Mutta kuinka voimistaa tätä yhteistyötä Jumalan kanssa? Siihen tarvitaan voima ylhäältä. Ja sen tähden, voisiko sanoa, jopa kolmas vaihe uskon elämässä sen synnin tunnon ja heräämisen jälkeen ja uudesti syntymisen jälkeen tulee pyhän hengen kaste ja pyhällä hengellä täyttyminen, joka on sama asia. Mutta se, että uskova elää Jumalan käden alla, että hän pääsee siihen henkikasteeseen ja siihen virtaan, Jumalan virtaan, niin se on jotakin aivan mahtavaa ja siihen meidät on kutsuttu. Meidät on kutsuttu, ystävät, vaiheittain kulkemaan koko aika eteenpäin. Mua surettaa aina se, kun monet ajattelee, että mä olen kerran täyttynyt pyhällä hengellä ja saanut kielenpuhumisen lahjan, niin mitä vielä? Nyt loppuelämä kuluu sillä tavalla, että arvostellaan julistajan julistuksia. Ei se ole niin, ystäväni. Mä haluan tänä iltana näyttää 10 erilaista merkkiä siitä, mitä Jumalan henki pyrkii saamaan aikaan sinun elämässäsi koko aika. Jos sinä kuljet Jumalan käden alla, jos sinä kuljet täynnä pyhää henkeä, niin mitä merkkejä siitä seuraa? Moni sanoo, ja jopa jotkut pastoritkin sanoo, että jos minulla on kielenpuhumisen lahja, se on merkki siitä, että mä oon koko aika täynnä pyhää henkeä. Ei. Se on merkki siitä, että uskova on joskus täyttynyt pyhällä hengellä. Se on ainoa merkki. Ja sen takia me tarvitaan muita merkkejä, todistuksia, jotka vakuuttaa meitä itseämme ja myös meidän lähimmäisemme siitä, että minä elän Jumalan henkeä täynnä. Tietenkin kielenpuhumisen lahja on valtava voimakas lahja ja apuväline, sotaväline siihen, että mä voin täyttyä pyhällä hengellä tehokkaasti, koska se on ainoa tapa rukoilla Jumalaa täydellisellä kielellä. Kun sä rukoilet kielillä, niin se on täydellistä rukousta koko aika. Se koko aika, joka sana miellyttää Jumalaa. Ja sen takia tätä lahjaa kannattaa todella tavoitella se. Markus 16:17, siellä sanotaan, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Mua myös harmittaa se, että on olemassa sellaista julistusta, joka sanoo, että ei kielenpuhumisen lahja kuulu kaikille. Ihan varmasti kuuluu. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Ja sen takia Markus erikseen sanoo vielä, että minun nimessäni ajavat ulos riivaajia ja he puhuvat uusilla kielillä. On kysymys vain uskon kautta jonkun sellaisen vastaanottamista. Se on ikään kuin laaja paketti kulkisi sun päällä koko aika ja Herra odottelee, koska sä avaat sen, koska sä avaat sen. Sä vaan rukoilet, Herra anna mulle se, mutta se on tossa. Sä vaan otat sen uskon kautta vastaan. Uskon kautta otetaan tässä hengellisessä elämässä asioita vastaan. Usko on käsi, joka ojentautuu. Usko on käsi, joka avaa laajapaketin. Mutta miksi me emme voi ottaa sitä vastaan? Monta kertaa syynä voi olla se, että meidän huomiomme on niin tässä maailmassa. Meidän elämässämme on tiettyjä syntejä ja ne erottaa meitä Jumalasta. Synti aina erottaa ihmisen Jumalasta. Ja sen takia hän ei välttämättä ole vielä pystynyt sitä lahjaa ottamaan vastaan, mikä Jumala haluaa antaa. Jeesus sanoi opetuslapsilleen nämä voimakkaat sanat, että katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut.
Mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voimakorkeudesta. Pyhä Henki on meissä asuva persoona, mutta tämän lisäksi Jumala lupaa sinulle voimaa. Kenellä on liikaa voimaa? No muutama nostaa käden, että mulla on liikaa voimaa. Mä haluaisin jutella sun kanssa jälkeenpäin. Me tarvitaan kaikki voimaa ylhäältä. Me tarvitaan julistaa tietenkin joka ikinen aamu. Mä en aloita yhtään aamua, mä en aloita yhtään päivää ennen kuin mä olen Herra edessä niin kauan, että mä koko olemukseltani koen, että Jumalan virta ja täyttää mua. Mä en uskalla aloittaa, koska mä tiedän, Jumalan sana ei avaudu, rukouksessa ei ole tehoa, mun todistuksessani ei ole tehoa, mun elämäni on kurjaa ja teijalla on kurjaa. Eli mä puhun vaimostani, se kaikki on vielä. Eli kysymys on nimenomaan siitä, että Jumalan henki tekee meidän elämästämme hengellisen elämän. Mä voin olla uskossa, mutta jos mä en elä täynnä pyhää henkeä, mun elämäni ei ole hengellistä elämää. Henki kasteen laskeutuminen uskovan ylle muuttaa hänestä ja tekee hänestä lihallisesta uskovasta hengellisen uskovan. Ja tämän takia on niin tärkeästä asiasta kysymys. Kun henki kaste tulee sinun yllesi, niin sinun tietoisuutesi herää. Sä alat aistimaan sitä, mitä hengen maailmassa on sinun ympärilläsi. Ja se tekee sinun uskon elämästäsi jotain aivan erilaista vielä. Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa 16 ja 13, hän lupasi pyhän hengen ja opetuslapset tiukasti odottivat sitä, he rukoilivat, kun Jeesus oli otettu ylös ensin, kun puhutaan helatorstaista, he rukoilivat yhdessä ja odottivat, että 50 päivää pääsiäisestä tulee täyteen ja silloin pyhä henki laskeutui. Meidän ei enää tarvitse odottaa, pyhän hengen vuodatus on jatkuvaa virtausta koko aika. Kysymys on vaan siitä, että sä uskon kautta avaudut tälle virtaukselle. Jumala haluaa mielellään täyttää meitä voimallaan niin, että me emme olisi heikkoja hengessä ja hengellisesti. Uskotko tämän? Jos me olemme itse riittoisia ja voimakkaita, me emme tarvi silloin. Mutta kun hän tulee, totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen, sillä se mitä hän puhuu ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu, ja tulevaiset hän teille julistaa. Mikä pyhä henki sinussa kuulee isältä, sen hän puhuu, minkä sinä kuulet pyhältä hengeltä, vain siihen sinulla on auktoriteetti puhua. Ja tämän tähden meidän täytyy oppia kuulemaan Jumalaa, me emme opi kuulemaan Jumalaa, ellei me kulje Jumalan hengen suojassa. Jumalan henki, kun suojaa meitä, hän avaa meidän korvamme, kun hän laskeutuu meidän yllemme, hän avaa meidän korvamme kuulemaan, hän avaa meidän silmämme näkemään hengen maailmaan. Se tekee uskon elämästä jotain aivan toista. Silloin uskonnollisuus muuttuu hengellisyydeksi. Niin kauan kuin me emme ole täynnä Jumalan henkeä, meidän uskoelämä on helposti uskonnollista. Tapa kristillisyyttä. Me yritetään toteuttaa kristillisyyttä, me yritetään näytellä onnellista, me yritetään näytellä voimakasta, mutta me ei voida jatkaa tietyn aikaa. Joku voi olla kolerinen ja voimakas, jatkaa vähän aikaa pidempään vielä kuin joku toinen, mutta lopulta hänkin väsyy. Ja tämän tähden puhutaan joistakin merkeistä, mutta ensin mä haluan vielä lyhyesti tuoda siitä joitakin näkökulmia, miksi me emme kaikki ole täyttyneet, emmekä elä täynnä pyhää henkeä. Suurin syy on se, että me olemme täynnä jotain muuta. Mietitpä tänä iltana, millä täytät elämääsi. On paljon ihmisiä, me eletään viihteen ajakautta tällä hetkellä. Oletko kuullut, kun suomalainen sanoo, nyt me lähdetään viihteelle. Nyt me lähdetään viihteelle. Mitä sinä käsität sillä, kun sinä sanoit, että minä lähden viihteelle? Käsitätkö sinä, että nyt me lähdetään Sioniin? Toivottavasti ei. Tämäkään ei ole pelkkää viihdettä, tämä on tosi vakava asia, koska me puhumme nyt ihan kaikista asioista. Mutta ihminen voi olla täynnä monia asioita, ja jos ihminen on täynnä, hän täyttää vanhaa ihmistään lihansa erilaisilla asioilla, niin silloin hän ei pysty täyttymään Jumalan hengellä. Ensin täytyy tyhjentyä, jotta voi täyttyä. Ja tämän tähden, kun vanhan liiton aikana joku sairastui spitaaliin, joka on synnin vertauskuva, pappi tutki häntä, huomasi, että oli joitakin merkkejä ihossa, tässä on pieni epäilys.
saattaa olla vakava sairaus, spitaali tullut. Tämä henkilö eristettiin, laitettiin viikoksi johonkin sellaiseen eristyspaikkaan. Ja viikon jälkeen häntä tutkittiin uudelleen. Ja tämä Jumala pyrki meidän kohdallamme, että me tyhjentyisimme. Ystävä, jos sinä kaikesta sydämestäsi kaipaat Jeesusta enemmän elämääsi, niin ala paastoamaan asioista, jotka täyttää sinun elämääsi tällä hetkellä, jos ne eivät ole hengellisiä asioita. Joku saattaa täyttää elämäänsä viitteellä, medialla, koko aika täynnä mediaa. Et voi täyttyä pyhällä hengellä, koska ihminen ei voi olla täynnä pyhää henkeä ja tämän maailman viidettä samaan aikaan. Koska ensimmäinen Johanneksen kirja 2:15 sanoo meille ihan suoraan näin, että älkää rakastuko maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Ei voi täyttyä Jumalan rakkaudella, jos rakastaa tätä maailmaa. Ei voi olla kahta rakkautta. Jumala on hyvin mustasukkainen Jumala. Uskotko tämän? Hän kateuteen asti halajaa sitä henkeä, jonka hän on laittanut sinun asumaan. Hän todella kaipaa sinua yhteyteensä. Hän haluaa täyttää sinua. Hän haluaa antaa sinulle enemmän voimaa, että sinulla on voimaa elää tätä Jumalan vaikuttamaa elämää sinussa. Mutta kun hän näkee, hän on surullinen, hän näkee sinä täytät elämääsi muilla asioilla. Katkeruus on monien uskovien ongelma tänä päivänä, koska me elämme rakkaudettomuuden ajakautta. Koska me elämme rakkaudettomuuden ajakautta, monet loukkaa toinen toisiaan. Ja ihminen katkeroituu helposti. Ja katkeruus on kuin sateen suoja sinun päälläsi. Et voi täyttyä pyhällä hengellä. Tänä iltana tämän puheen aikana, jos Jumalan henki näyttää sinulle tiettyjä syntejä tai asioita, jotka estää sinua täyttymästä, niin ole nopea sanomaan Herralle. Herra, mä haluan just nyt tehdä parannuksen, just nyt päästä näistä kaikista asioista eroon, koska mä haluan täyttyä sun hengelläsi. Mä haluan olla täynnä Jumalaa. Ihmisellä voi olla tunnelukkoja, mistä mä oon jonkun verran puhunut täällä aikaisemmin. Tunnelukkoinen ihminen ei voi ottaa vastaan, koska hänen tunnemaailmansa on lukossa. Hän voi olla valtava vaje sydämessä, rakkauden vaje. Hän ei ole sanonut lapsena rakkautta. Hän ei edes muista, että hän olisi joskus istunut äidin sylissä tai isän sylissä. Hän kokee, että rakkaus puuttuvan elämästään. Se on voinut ajattaa sydämeen tunnelukon, eikä hän pysty täyttymään Jumalan hengellä. Koska hän ajattelee, että en mä tuoltakaan Jumalakaan välitä minusta, kun ei musta kukaan muukaan välittänyt. Nämä on niitä petoksia, mitä vihollinen yrittää tulla sanomaan sinulle. Jeesus on erilainen kuin sinun isäsi ja äitisi. Jeesus on eri, vaikka sinun isäsi ja äitisi oli sinut hylännyt, niin hän ei koskaan hylkää sinua, Jesajan kirja. Hän haluaa pitää sinusta huolta. Hän haluaa antaa sinulle oikean kuvan itsestään, sellaisen kuvan, että hei, mä olen rakastava Jumala, haluan niin täyttää sinua omalla voimallani, omalla rakkaudellani, että sä voisit todella, todella rakastua elävään Jumalaan ja kaivata hänen läsnäoloaan enemmän ja enemmän. Se on aivan mahtavaa, kun Jumala täyttää hengellä ja rakkaudella. Sulle tulee sellainen oikein fanaattinen halu. Mä haluan tätä enemmän. Mä haluan tätä enemmän. Mä haluan vaan enemmän ja enemmän viettää aikaa Herran kanssa. Tämä on hyvä addiktio, eikö olekin? Älä turvaudu korvikkeisiin. Tänä päivänä ihmiset on täynnä korvikkeita. Ne etsii koko aika. Mä en tiedä niin paljon uskovia, on peliriippuvuutta, on pornoriippuvuutta ja kaiken näköisiä riippuvuuksia. Se on järkyttävää. Ne on kaikki korvikkeita sille, että ihminen alitajuisesti etsii rakkautta, mutta ei ole löytänyt. Ja kuitenkin se on ikään kuin lahjapaketti tuossa noin. Niin lähellä, että uskon käsi voi ottaa siitä otteen, uskon käsi voi avata sen. Ja tämä tapahtuu rukouksessa, Herran kanssa, hiljaisuudessa. Kaikki onnistuu. Ja Jumala haluaa täyttää sinua. Uskova, joka elää synnissä, on sidoksissa. Tulee sielun vihollinen ja sitoo ihmisen verkkoon. Täällä sanotaan näin, psalmi 25, Daavid koki tämän aikoinaan. Minun silmäni katsovat alati Herraan, sillä hän päästää minun jalkani verkosta. Sielun vihollinen on ovella, se tulee juuri sitä kautta sinun elämääsi, minkä se tietää kaikkein helpoimmaksi.
Hän on elänyt sinun kanssasi ja lapsuudesta asti. Hän on nähnyt sut vauvasta asti. Hän on nähnyt, kuinka sua on kohdeltu. Hän tietää joka ikisen päivän, minkä sä oot elänyt. Aivan niin kuin sun suojelusenkeliski, joka on sun kanssasi. Mutta tää paha tietää sun heikot kohtasi. Hän tietää sun huonot päiväsi. Hän tietää, milloin sä olet heikoimmillasi. Ja silloin hän tulee. Ja tämän tähden Jumala haluaa, että sinä et ole hengellisesti heikko yhtenäkään päivänä. Uskotko tämän? Hän haluaa, että sä olet täynnä hengellistä voimaa, että sulla on voimaa vastustaa perkelettä. Mitä silloin tapahtuu? Se pakenee. Ja tämä on hyvä uutinen. Ajattele nyt, että jumalaton ihminen, joka ei Jeesusta tunne, se voi käskeä sielun vielosta vaikka kuinka paljon, ja se voi käskeä vaikka manaajan paikalla, ei auta yhtään mitään. Vihollinen vaan naureskelee siinä. Se pelkää vain ainoastaan yhtä asiaa, Jeesuksen nimeä, Jeesuksen verta ja pyhää ja puhdasta elämää. On se, että henkikaste ohjaa uskoa, uskovaa yksinkertaiseen hengelliseen elämään. Oletko huomannut, kuinka monimutkaista on ihmisen elämä nykyään? Kun mennään tästä taaksepäin, katsotaan 50-luvulle, kaikki oli niin paljon helpompaa silloin. Nykyään kaikki on täynnä tekniikkaa, kaikki on täynnä byrokratiaa, kaikki on täynnä kiirettä. Sä näet ihmisen, niin aina jokaisella on kiire, kiire, kiire. Ja sitten kun ne soittaa sulla, niin ensimmäinen asia, sori, akku loppuu. Ja tämä on just se, mikä on monilla uskovillakin ongelma koko ajan. Sä tapaat uskovia, sori, mun akkuni on lopussa. Ja sen takia Jumala haluaa viedä sinua yksinkertaiseen hengelliseen elämään. Minkälaista on yksinkertainen hengellinen elämä? Se on se, että Jeesus on ensimmäinen sun elämässä. Se on sitä, että sulla on aikaa Jeesukselle. Että sulla on tapaamisaika, että sulla on päivyri, johon sä oot laittanut tossa noin toi tunti varattu Jeesukselle. Toi aika on varattu Jeesukselle. Jeesukselle täytyy erottaa se aika, koska sinulla on ajan varkaita ympärillä. On paljon varkaita, jotka yrittää varastaa sinun aikasi, oletko pannut merkille. On paljon ihmisiä, joita Jumala ei lähetä sinun luoksesi, vaan sielun vihollinen voi lähettää. Ne tulee ja varastaa sulta kaiken ajan. Ne varastaa sulta kaiken hengellisyyden. Ne tulee ja valittaa sulle. Ne kaataa kaiken negatiivisuuden sun päälle. Ja sen jälkeen, kun se ihminen lähtee, sä huomaat, että sä oot aivan tyhjä. Sä oot aivan tyhjä. Sulla ei ole mitään jäljellä. Oletko huomannut tämän? Nämä ihmiset on valovampyyrejä. Mä oon kuullut tämän sanan kuin valovampyyri. Ne iskee hampaansa sun kurkkuun, se imee susta kaiken hengellisen elämän. Ja sitten lähtee tyytyväisenä, kun on saanut purettua omat sydämensä murheet. Mutta mitä sinä? Sinä olet aivan tyhjä sen jälkeen. Jumala haluaa, että sinä olet tarkka myös sen kanssa, niiden henkilöiden kanssa, joiden kanssa vielät aikaa. Apostolien teot, toinen luku. Täällä kerrotaan alkuseurakunnasta, ja kaikki, jotka uskoivat, olivat yhdessä, pitivät kaikkea yhteisenä. He olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä ja mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella. Minkälainen on yksinkertainen sydän? Ainakin se on ehyt, yhtenäinen, jakautumaton sydän. Ainakin se tarkoittaa sitä, että sinä rakastat Jumalaa kaikesta sydämestä. Se ei ole pirstaleinen sydän. Se ei rakasta tota asiaa ja Jeesusta. Mä palvon Ferrareita ja Jeesusta. Mä palvon mediaa ja Jeesusta. Mä palvon tota ihmistä ja Jeesusta. Mä oon ton ihmisen orja, mutta mä palvon silti Jeesusta. Meillä voi olla monia muita jumalia. Meidän sydämemme on pirstaleina. Ja jos se on pirstaleina, niin se ei ole enää yksinkertaista elämää. Se on monimutkaista elämää. Ja jos meidän elämä on monimutkaista elämää, niin me pystyt täyttymään Jumalan hengellä, koska siinä on liian paljon tekijöitä, jotka varastaa meiltä voimaa. Me tarvitaan voimaa. Jumala haluaa täyttää meitä voimalla. Ongelma on se, että meillä on liikaa maallisia tapoja. Meillä on liikaa muiden ihmisten aikaansaamia ja tähän maailmaan mukautumiseen tähden tulleita tapoja. Ja sen takia Jumala haluaa, että sinun elämäsi olisi yksinkertainen. Kun sinä rukoilet ja Jumalan henki täyttää sinua, niin Jumalan henki on kuin virta, vie sinua koko ajan yksinkertaisen elämään, hiljaiseen elämään. Elämään, jossa on aika kohdata Jumalaa, aikaa kohdata lähimmäistä.
Oletko huomannut, että tänä päivänä on vaikea, että ihmisillä ei oikein aikaa. Pitää soittaa etukäteen, että voi tulla. Joo, kyllä sä voit tulla meille kylään. Otetaan tästä päivänä, katsotaan. Kuukauden päästä sopii. Muuntuma on aivan varattu, aivan varattu. Ja sitten kun ihminen pääsee eläkkeelle, oletko pannut merkille, sitten kiireet vasta alkaa. Voi hyvänen aika, kun eläkeläistä nykyään kiireistä. Ennen vanhaan niillä oli aikaa, mutta nykyään eläkeläisillä on mitään aikaa. Nyt alkaa matkusteleminen ja sitten lähdetään joka paikkaan pitää olla kaiken näköisiä tikkaklubeja ja pitsinnypläyskertoja. Mitä ihmettä Jumala haluaa, ystävät, että meillä olisi yksinkertainen elämä. Että meillä olisi aikaa viettää hänen kanssaan. Eikö sä oot taivaassa kerran siellä ja Jumala lähettää Gabrielin sun luokse ja Gabriel tulee sanoa, että nyt isä haluaisi nähdä sun valtaistumella. Sä sanoo, ei kuule, mä oon just tilannut ajan kuule. Mä oon just tilannut matkan tonne taivaan toiseella. Mä voi tulla nyt, mulla on aivan liian kiire. Mitä luulet, toimisiko tämmönen taivas? Ei tarvitse toimia. Ja sen takia, ystävät, me elämme taivaallista elämää jo nyt, meidän henkemme asetut taivaaseen. Meidän pitäisi opetella elämään taivaallista elämää jo nyt. Amen. Onko tämä ihan mahdoton ajatus? On. Hyvä Ismo. Jos sinä elät yksinkertaista hengellistä elämää, niin sulla on aikaa syödä jokapäiväistä leipää, minkä Jumalan henki sulle antaa. Hän haluaa ruokkia sua joka päivä. Hän haluaa joka päivä antaa sulle uutta tuoretta ravintoa. Jos me emme saa uutta tuoretta ravintoa joka päivä, melkein kuin Israelin kansalle, me pyöritään ympyrää. Me rukoillaan, luetaan Jumalan sanaa ja päästään vähän eteenpäin. Sen jälkeen me ei ylitetä sitä mukavuusvyöhykettä. Me ei ylitetä sitä kynnystä, mikä on meidän edessä. Me ei siirrytä tuntemattomalle alueelle. Me pysytään semmoisella alueella, mikä on tuttua ja turvallista. Me pyöritään ympyrää. Ystävä, älä enää pyöri ympyrää, vaan älä suostu enää siihen. Vaan pyydä Jumalalta joka päivästä leipää ja Jumala antaa sen mielellään, kun sä löydät yksinkertaisen hengellisen elämän. Sulle tulee hengellisiä tapoja. Sulle tulee semmoisia tapoja, että sen joka päivä haluat etsiä Herraa. Sulla on aikaa Jeesukselle, sulla on aikaa Jumalan sanalle, sulla on aikaa uskovien yhteydelle, sulla on aikaa. Henki kastettua asioihin, järjestykseen ja Jumalan aikatauluun. Ja silloin, kun tämä alkaa käymään todeksi sun elämässäsi, niin Jeesus on ensimmäinen. Sä alat arvostamaan näitä asioita ja pistää asiat oikeaan arvojärjestykseen. Tulee Jeesus ensimmäiseksi sinun yhteytesi Jeesuksen kanssa ja sen jälkeen lähimmäiset tulee tärkeiksi. Oma puoliso tulee heti siihen sen jälkeen ja lapset. Ei olekaan se harrastus. Harrastus on sitä siellä viimeisenä. Mutta nykyään, oletteko huomannut, harrastukset on ensimmäisenä. Ja sitten tulee ammatti. Sitten tulee puoliso, jos ehtii. Ja sitten Jeesus, 5 minuutin rukous illalla ennen kuin menee nukkuun. Ja siitäkin on 3 minuuttia jo unessa. Ja tämän tähden, ystävät, me emme elä täynnä pyhää henkeä tänä päivänä. Jos me eläisimme täynnä pyhää henkeä, niin seurakunta kasvaisi koko aika. Jos me eläisimme täynnä pyhää henkeä, sairaata parantuisi joka kokouksessa enemmän ja enemmän koko aika. Koska ihmiset voisivat ottaa vastaan sitä terveyttä, mitä Jumala haluaa antaa koko ajan. Se terveys on kuin virta, se on kuin laaja paketti, joka on tossa, kun me emme voi ottaa sitä vastaan sen tähden, koska me emme elä hengellistä elämää. Apostolien teoissa on kohta, missä oli syntynyt ongelmia alkuseurakuntaan ja kun opetuslasten luku lisääntyi, syntyi hellenisteissä nurinaa hebrealaisia vastaan siitä, että heidän leskiensä syrjäytettiin joka päivässä avunannossa. Niin ne 12 kutsuvat koko opetuslasten joukkoja ja sanoivat, ei ole soveliasta, että me laiminlyömme Jumalan sanan toimittaaksemme pöytäpalvelusta. Valitkaa sen tälle veljet keskuudestanne 7 miestä, joista on hyvä todistus ja jotka ovat henkeä ja viisautta täynnä, niin me asetamme heidät tähän toimeen. Nyt tärkeä pointti on tämä, heti kun joku täyttyy pyhällä hengellä ja pyhän käsi laskeutuu sinun yllesi, niin silloin heti ihminen alkaa hakeutumaan, löytämään oman paikkansa tässä yhteiskunnassa ja seurakunnassa.
Ja sen tähden apostolit tiesivät aivan selvästi, me emme voi huseerata joka paikassa. Me emme voi tehdä kaikkia asioita. Täytyy olla kyky delegoida. Pyhä Henki antaa kyvyn delegoida, siirtää vastuuta muille. Oletteko nähneet ja kuulleet pastoreita, jotka haluaa hoitaa ja tehdä kaiken yksin? Ja se on huono asia. Ja sitten mä olen nähnyt joissakin seurakunnissa, en täällä, mutta joissakin seurakunnissa mä olen nähnyt tämän. Joku haluaa pitää yksin kaikki langat käsissään. Miten siinä käy? Ihminen palaa loppuun. Ja sen tähden Jumala haluaa, että hänen seurakuntansa on toimiva kokonaisuus. Ja jos kaikki löytävät oman paikkansa, se on maailman tehokkain järjestö, koska se on ruumis. Se pitää olla niin läheinen yhteys toinen toisessa on kuin ruumis. Ja sen tähden apostolit tajusivat tämän. Pastorin tehtävä on ensisijaisesti tutkia sanaa, etsiä Herralta tuoretta, ravintoa seurakunnalle. Mutta ongelmana on se, että tänä päivänä monet eivät halua sitoutua, monet eivät halua enää tehdä asioita ja pastori joutuu tekemään liian paljon. Mä tiedän seurakuntia, missä pastori pesi seurakunnan ikkunatkin. Hän oli kyllä erittäin toimin ja saa aikaan saava kaveri, mutta silti se oli mun mielestä liikaa. Jumalan henki, kun laskeutuu meidän kyllemme, niin hän tuo elämänhallinnan myös. Hän haluaa, että me pystymme hallitsemaan tätä elämää, koska hän on hallitsija. Kun hänen kätensä lepää sinun ylläsi, niin sinustakin tulee hallitsija. Sinä alat hoitamaan, sulle tulee kyky hoitaa asioita. Nämä kaikki asiat tulee kuntoon meidän elämässämme, kun henkikaste laskeutuu. Kolmas merkki siitä, että uskova on täynnä pyhää henkeä, on se, että sinun elämääsi tulee tasainen. Tasainen halu seurata Jumalaa. Ei poukkoilevaa, ei sitä, vaan välillä uskossa ja välillä taas täysin maailmassa. Ja välillä mä huudan, Jeesus auta mua ja mä haluan seurata sua. Välillä mä olen täydellisesti antautunut pahan hallintavallan alla. Mutta jos me kuljemme Jumalan hengen ja Jumalan käden alla, tämä kaikki poistuu. Pyhä Henki vie koko ajan kohti tasaisuutta ja jatkuvuutta. Ja tämä luo turvallisuutta ihmisen elämään. Tasaisuus ja jatkuvuus luo turvallisuutta. Ajatelkaa nyt mikä tahansa perhe. Kun lapset näkevät, että vanhemmat on luotettavia, vanhemmat on tasaisia, kun menee vanhempien luo, ei tarvitse pelätä, että toi räjähtelee. Nykyään on paljon ihmisiä, joiden ympärillä on kuin miinakenttä. Menet sanoo pikkuseenkin poikkinaisen sanan, ne tulee silmille saman tien. Tämä on näitä miinakenttä uskovia, jotka ovat kuin paljon. Miksi? Koska tämä ajakausi on tehnyt meistä rikkinäisiä. Jumalan henki haluaa tehdä sinusta ehyen kokonainen semmoisen, että joku tulee sanoa mitä tahansa sulle. Sä vähän naureskelet vaan. Sä oot niin tasainen. Sä oot löytänyt niin syvän rauhan sun elämään. Sä ootko ollut joskus jonkun voimakkaan virran rannalla? Mäkin aikoinaan vaeltelin Lapissa ja näin kevättulvien aikaan siellä oli niitä virtoja. Se on pelottavan näköistä, kun se tulee voimalla sieltä. Mutta siinä on juuri tämä tasaisuus, voimakkuus. Jos palttaisit minun käskystäni vaarin, niin olisi sinun rauhasi kuin virta. Ja sinun vanhurskautesi kuin meren aallot. Eli Jumala puhuu tästä, kun sä katsot sitä voimakasta virtaa, sä näet, se ei lopu yhtäkkiä kesken, se vaan tulee joko aika. Samanlainen on Jumalan henki sinun elämässäsi. Ei lopu kesken, se tulee voimakkaasti sinua kohti koko ajan. Ja jos avaudut sille, se läpäisee sinut koko ajan. Sä oot täynnä Jumalan voimaa koko ajan. Silloin tulee tasaisuus ajatuksiin, tunteisiin. Sinusta tulee luotettava aviopuoliso. Sinusta tulee luotettava. Sun lähimmäisyys uskaltaa tulla sun luoksesi. Niin ei tarvitse pelätä sitä, että se räjähtää taas. Koska ne tietää, sinun voi luottaa. Sä oot tasainen kuin virta. Se on, voi aina luottaa, sun lähelle on hyvä tulla, koska sinusta huokuu se tasaisuus, mielen maailman rauha, tunnemaailman rauha ja lepo. Eikö se olisi mahtavaa, kun kaikki uskovat olisi tämmöisiä? Eikö se olisi todella hienoa? Me voitaisiin vaan tervehtiä ja tiedä, että vau, on se mahtavaa, kun mä tiedän, että toikin ajattelee musta vaan hyvää. Toikin ajattelee vaan hyvää. Toikin ajattelee vaan hyvää, ei mitään pahoja ajatuksia. Me ollaan menossa tuota kohti.
ennen kuin seurakunta, tämä on profetallinen sana, ennen kuin seurakunta otetaan ylös, niin Jumala tekee seurakunnasta tällaisen. Hän tulee uudistamaan seurakuntansa. Ja silloin me voidaan luottaa toinen toisiimme. Ja mä nyt olen vaan vähän naivi monesti. Ja teidän mua pudottelee usein ja pysäyttelee. Mulla on sellainen käsitys usein ihmistä. Mä oon usein aika luottavainen. Mä luotan sillä tavalla, että kyllä mä uskon, että sekin haluaa ajatella hyvää. Mutta elämä on raadollista, elämä on pahaa. Ja uskovien keskuudessa on susia. Mutta mä toivon, että tänään ei ole täällä yhtään sutta, vaan kaikki on lampaita. Henkikaste tuo elämään tasaisuuden, se tuo jatkuvuuden myöskin. Jos joku on täynnä Jumalan henkeä, hän sitoutuu johonkin hengelliseen työhön, johonkin työhön seurakunnassa, hän pysyy siinä. Hän on luotettava, hän ei voi luottaa, hän on taakan kantaja, koska Jumalan henki tekee ihmisestä tällaisen. Mutta tämä aikakausi tekee ihmisistä impulsiivisia, oletteko pannut merkille? Ihmiset ruokkii tunteita. Kaikki mitä tulee tuolta mediasta ruokkii ihmisen tunteita koko aika. Ja koko aika, kun sä katselet kuvia, kaikkia autoja, moottoripyöriä, mitä vaan markkinoidaan alastomuudella miehille, tämä on erityisen suuri loukku. Ja se ruokkii impulsiivisuutta. Ja siitä meillä on niinku pahoja negatiivisia sanomia nytkin tällä hetkellä täällä Suomessa. Ja sen takia, ystävät, me tarvitaan nyt sellaisia uskovia, jotka on suoraselkeisiä, jotka ei sanoillaan eikä teollaan häpäse Jeesusta. Me tarvitaan nyt sitä erityisellä tavalla. Henkikaste tarkentaa sinun huomiokykyäsi. Ja tämä on hyvin tärkeää. Kun sinä kuljet Jumalan hengen alla, hengelliset aistit alkaa avautumaan. Ensimmäisenä tulee oman tunnon tarkkuus. Jos jollakin on herkkä omatunto, hän haluaa elää elämää sillä, että minä en halua loukata sinua, mä en halua loukata sinua, mä en halua loukata sinua. Hän on herkkä koko ajan. Ja jos esimerkiksi puolisot on tällaisia, ei ongelmia paljon pääse syntymään. Ongelmat helposti ratkaistaan, eikö vaan, jos omatunto on herkkä. Ihminen näkee, mä näen Jeesuksen sinussa, mä en halua loukata sinua. Mä näen Jeesuksen sinussa, mä en halua loukata sinua. Ja sen takia ensimmäinen Johanneksen kirje sanoo meille näin. 3:20. Siitä me tiedämme, että olemme totuudesta ja me saatamme hänen edessään rauhoittaa sydämemme, sillä että jos sydämemme syyttää meitä, niin Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme ja tietää kaikki. Rakkaani, jos sydämemme ei syytä meitä, niin meillä on uskallis Jumalaa. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että jos meidän sydämemme syyttää meitä, ja me emme kulje Jumalan hengen alla, me emme ole täynnä pyhää henkeä, niin me emme aina tiedä, onko se aiheellinen syytös vai ei. Mutta jos sinä kuljet Jumalan hengen alla, hän valaisee niin paljon sinun sydäntäsi, että sä tiedät, onko se aiheellinen vai aiheeton syytös. Se tarkoittaa just sitä, muun muassa. Ja sen takia henkikaste tarkentaa sinun huomiokykyäsi. Tunne, äly ja lähimmäisen tarpeet tulevat tärkeiksi. Me elämme erittäin itsekästä aikaa tällä hetkellä, koska me elämme rakkaudettomuuden aikaa. Ihmiset ruokkii omia tunteitaan, heistä tulee enemmän ja enemmän itsekäitä, haluaa palvella itseään. Ja he kyllä ostavat lahjoja ja palvelevat muitakin, jos se hyödyttää heitä. Mutta Jumala haluaa tehdä sinusta epäitsekkään. Jeesus oli äärimmäisen epäitsekäs, kun hän kuoli meidän puolestamme ristillä. Hän uhrasi kaiken. Ja sen tähden Jumala haluaa tarkentaa meidän huomiokykyämme niin, että sinusta tulee hyvin tarkka. Jos joku on hengessään hyvin tarkka, niin hän pystyy aistimaan ilmapiiriä. Oletko huomannut, kun sä oot joskus Jumalan hengen alla, sä aistit ilmapiiriä, se puuttuu hyvin herkäksi, hyvin tarkaksi. Pystyy aistimaan monia asioita. Sä meet johonkin taloon, jonkun henkilön taloon. Me ollaan teidän kanssa nukuttu eri ihmisten taloissa. Yön aikana aistii, kuka hallitseeko sitä taloa, Jeesus vai sielun vihollinen. Se on merkillistä, mutta tämän vaan helposti huomaa. Ja sen takia henkikaste tarkentaa näitä aisteja, joita sinulle on jo annettu, kun sinä olet uudesti syntynyt. Täällä kun Jeesuksen luo tuotiin halvattu mies, niin siellä oli muutamia kirjanoppineita ja ajattelivat sydämessään, kun Jeesus sanoi, poikani sun syntesi antaa anteeksi.
Niin ajattelivat näitä, kuinka tämä näin puhuu. Hän pilkkaa Jumalaa. Kuka voi antaa syntejä anteeksi, paitsi Jumala yksin. Ja heti Jeesus tunsi hengessänsä, että he mielessään niin ajattelivat. Hengellinen herkkyys on mitä suurin lahja ja mitä suurin todiste siitä, että joku elää täynnä pyhää henkeä. Sä olet hengellisesti herkkä. Sä et halua loukata ketään. Jos joku tulee sanoa mulle, minä elän täynnä pyhää henkeä, mutta hän ei yhtään varo suutaan, vaan on hyvin kärkäs tuomitsemaan muita, on hyvin negatiivinen, hyvin kriittinen, mä tiedän heti. Sä et ole täynnä pyhää henkeä, koska pyhä henki ei tollaiseen innoita. Ja tämän tähden on äärettömän tärkeää tarkkailla niitä hengen hedelmiä, ei lahjoja. Kielellä puhuminen on lahja. Meidän tulee tarkkailla koko ajan hedelmiä ja rakkaus on sen suurin hedelmä. Jos joku on täynnä rakkautta, se todistaa koko aika. Hän elää pyhän hengen kasteen alla. Hänen hedelmänsä kasvaa ja voimistuu koko aika. Hän täytyy rakkaudella, armollisuudella. Alkuseurakunta olivat täynnä armoa, suuri armo oli heillä kaikilla. Miksi? Koska he olivat Jumalan käden alla, täynnä pyhää henkeä. Heillä oli suuri armo. Mutta heillä oli myöskin suuri tarkkuus ja hengellinen herkkyys syntiä vastaan. Jopa sellaista, että he eivät hyväksyneet pienintäkään valhetta, kun tuli Ananias ja Safira valehtelemaan. Halusivat pitää suurimman osan siitä talon hinnasta, mikä olivat myyneet. He vaan pienen valkoisen valheen sanoivat. Mutta kun hengen vaikutus oli niin voimakas, Pietari tunsi sen heti hengessään. Ja siitä seurasi kuolema. Ja tämän tähden on tärkeää nähdä, että neljäs merkki, henkikaste tarkentaa huomiokykyäsi. Viides merkki siitä, että elät täynnä pyhää henkeä, on se, että sinun todellinen identiteettisi astuu esiin. Se todellinen minä, minkälaiseksi Jumala halusi alun perin tehdä sinut, se tulee esiin. Eikö se ole mahtavaa? Jumalan henki antaa meille kaikille uuden mahdollisuuden. Tämä elämä, tämä aikakausi, kun me ollaan synnytään elämään, niin ihmiset ovat muokanneet meidän identiteettiä. Pienestä pitäen sinusta on kasvatettu joku sellainen, minkälainen sinusta ei pitänyt tulla. Koska sinusta kasvatettiin niiden ihmisten kuvan kaltainen, jotka olivat sinun ympärilläsi. Muistele vaan niitä sitä hermostunutta opettajaa ja sun isoäitiäs ja sun isoisäs, sun isäs ja äitiäs. Sinussa on kuva kaikista näistä henkilöistä, joiden kanssa sä oot elänyt. Ja se on muokannut sun identiteettiä, ja sä oot nyt tämmönen näiden ihmisten muokkaama. Nyt kun sä oot tullut uskoon, Jumalan henki on laskeutunut sun ylles, hän muokkaa sua uudestaan niin, että sinusta tulee Jeesuksen kaltainen. Sun todellinen identiteetti puhkeaa kukkaan, ja kun sä meet peilin eteen, sä voit vaan sanoa, että vau, wow, mahtavaa. Mä muutun koko aika. Ootko tänään samanlainen kuin silloin, kun tulit uskoon? Jos olet, pyörit ympyrää. Jos olet muuttunut, jos voit todeta, ei, mä olen muuttunut, mä en ole enää samanlainen. Sä oot päässyt eteenpäin. Ja sen takia pyhä henki, kun laskeutuu uskovan ylle, hän alkaa välittömästi tuomaan esiin sinun identiteettiäsi vääristäviä haavoja. Sä alat, jos sinä menet ja hiljennyt Jumalan hengen eteen, Jumalan henki lepää sinun ylläsi, alkaa nousemaan alitajunnasta esiin haavoja, tunnelukkoja, vääriä asenteita. Ne tulee väistämättä sun tietoisuutesi käsiteltäväksi, koska Jumala haluaa vapauttaa sinut kaikista haavoista, oman tunnon ja myöskin mielen ja tunnemaailman täydellisen vapauteen. Monilla on pelkoja. Monet eivät ole Jumalan hengen ohjaamia, vaan pelko ajaa heitä, kiire ajaa heitä, monenlaiset intohimot ajaa heitä. Ja uskovatkin on tällaisia. Jumala haluaa, että meitä ohjaa ainoastaan yksi voima, pyhän hengen voima. Ja tämän tähden hän haluaa parantaa sinut. Ensimmäinen Samuelin kirja kertoo meille todella mielenkiintoisesta tapahtumasta, missä Saul voidellaan Israelin kuninkaaksi. Silloin Samuel otti öljyastia ja vuodatti öljyä siis Saulin päähän, suuteli häntä ja sanoi, katso Herraa, voidellut sinut perintöosansa ruhtinaaksi. Ja Samuel kertoo, mitä tulee tapahtumaan. Hän profetoi, mitä tulee tapahtumaan sinä päivänä. Ja Saul tuli näkemään tiettyjen merkkien tapahtuvan ja toteutuvan.
Ja sitten hän sanoo näin, ja Herran henki tulee sinuun, tai sinun yllesi, niin kuin alkuteksi sanoo, ja sinäkin joudut hurmoksiin, niin kuin nämä profeetat, jotka sä kohtaat, ja sinä muutut toiseksi mieheksi. Tämä on mahtava ajatus. Sinä muutut toiseksi mieheksi. Naiset ei tarvitse pelata tätä. Te muutatte toiseksi naiseksi. Tai voidaan sanoa, että te muutatte Kristuksen kaltaiseksi. Joo. Toiseksi mieheksi. Hän on se mies. Okei. Okay. Ja kun nämä ennusmerkit käyvät toteen, niin tee, mikä tehtäväksi tulee, sillä Jumala on sinun kanssasi. Ja kuulkaapa tämä. Ja kun Saul käänsi selkänsä lähteäkseen Samuelin luota, muutti Jumala hänen sydämensä. Miksi? Koska voima oli hänen yllään. Kun voima laskeutuu sinun yllesi, se muuttaa sinun sydämesi. Se muuttaa sinun tapasi ajatella. Miksi? Koska tämä voima kuolettaa sinun lihaasi ja tuo esiin sinun henkeäsi, sitä uutta luomusta. Se puskee sitä esiin, sinun todellista identiteettiäsi, ja tämä on todella mahtavaa. Sä löydät sen rauhan, sen levon, sä uskallat sen jälkeen olla oma itsesi. Ootko kyllästynyt näyttelemään uskovaa? Ootko kyllästynyt näyttelemään itseäsi? Meillä on niin monia ihmisiä, jotka ajattelee, voi kun mä osaisin olla vapaa. Kun mä voisin olla vapaa, ihan oma itseni, ilmaista itseäni vapaasti. Mä aina ajattelin, kun mä näin, aikoinaan kun mä aloittelin saarnaamaan, mä kiertelin yhden vanhemman veljen kanssa, joka oli äärimmäisen sangviininen. Ja musta oli aina hauskaa, kun hän meni niin tahansa, hän istui huoltoaseman pöydällä, missä vaan, niin hän pyörähteli kuin väkkärä sitä, jutteli kenen tahansa kanssa. Ihan tosta noin minkään näköisiä estoja, mä ajattelin, että mä oon kateellinen tolle. Mä oon katellinen tuolle. Mä en ole noin spontaani. Jeesus, tee musta spontaanimpi! Niin, että mä uskallan olla koko aika spontaani, koska mä olen hyvin harkitseva ennen kuin, aina kun mä oon ollut kadulla ja evankeliolla, mä oon hyvin harkitseva, mä oon kuulla, mä en ole spontaani, mä en mene tosta noin vaan kenen tahansa eteen, niin kuin tää kaveri meni, ilman mitään pidäkkeitä. Ja mutta Herra, mä tee musta enemmän spontaani, kun Jumalan käsi laskeutuu uskovan ylle, ja mä oon kokenut tätä myös kadulla. Kun Jumalan käsi laskeutuu ylle, ei mitään pidäkkeitä, täysin vapaasti voi mennä, kenen poistaa ne estot. Jumalan henki tekee sen. Se on mahtavaa. Kärsitkö peloista, kärsitkö arkuudesta, Jumalan henki on ratkaisu, vastaus sinulle. Kun he tulivat sinne Gibeaan, niin katso, joukko profeettoja tuli Saulia vastaan. Silloin Jumalan henki tuli hänen ylleen, niin hänkin joutui hurmoksiin heidän keskellänsä. Ja täällä se sana hurmoksiin on nabaa, alat profetoimaan niin kuin hekin ja muutut toiseksi mieheksi. Tämä on mielenkiintoinen asia, mitä Jumalan henki tekee. Kuudes merkki siitä, että uskova elää henkikasteen alla ja on täynnä pyhää henkeä, on se, että sinulle tulee menestys elämässä. Tämä on ihan automaatio. Mä en tarkoita pelkästään taloudellista menestystä, mä tarkoitan hengellistä menestystä. Mä en oo menestysteologi sillä tavalla, että mä haluan vaan keskittyä rahaan, musta se on ärsyttävää. Mä haluan puhua hengellisestä menestyksestä. Ja sen takia henkikaste tuo aina menestyksen sinun ammattiisi, sinun työpaikallesi, kun sinä löydät. Henkikaste pyrkii ohjaamaan sinua oikeaan paikkaan, tekemään sitä työtä, mihin sinut on tarkoitettukin. On ihmisiä, jotka ovat kasvaneet täysikäiseksi ja ovat menneet johonkin ammattiin, miksi omien vanhempiensa mielipiteen ja ohjauksen perusteella. Ja he kokevat koko elämänsä, tämä ei ole mun ammattini. Kuka on kokenut tämmöistä? Sä koet, sä oot väärässä paikassa, väärässä ammatissa. Ja silloin se on niin kuin palapaikka, mutta ei maailman loppu. Jumalan henki pystyy ohjaamaan sinua uuteen kohteeseen niin, että löydät onnen, rauhan, tasaisuuden ja menestyksen. Ensimmäinen Samuelin kirja 18 kertoo siitä, kun David voideltiin Saulin sijaan. Ja se johti siihen, että David alkoi menestymään valtavasti siinä kaikessa, mitä hän teki. Ja David menestyi kaikilla teillään ja Herra oli hänen kanssansa. Kun Saul näki, edellinen kuningas, että hänellä oli niin suuri menestys, rupesi hän häntä kammoamaan. Ja tässä me nähdään se, että jae 30 sanoo vielä näin.
Daavidilla oli suurempi menestys kuin kaikilla muilla Saulin palvelijoilla, niin että hänen nimensä tuli sangen kuuluisaksi. Voitelu sai tämän aikaan. Henki kasteinen yllään sai tämän aikaan. Sen tähden, että hän totteli Jumalan henkeä. Hän oli kuulijainen, teki sitä, mitä Jumalan henki halusi hänen tekevän. Ja hän löysi omat lahjansa. Oletko sinä löytänyt omat lahjasi? Oletko löytänyt omat palvelupaikkasi? Johtaminen, kehottaminen, opettaminen, palveleminen, laupeuden työt, antaminen, avustaminen tai profetaalisuus. Oletko löytänyt omat lahjasi? Löydät ne helposti siitä, kun rukoilet ja annat Jumalan ohjata sua, näyttää, vapauttaa sinusta ne luontaiset kyvyt ja ne yliluonnolliset kyvyt, mitkä hän on sinulle antanut. Ja sinusta tulee onnellinen. Karisma, armolahjat, tulee sanasta kaar, tarkoittaa iloa. Kun sä alat täyttymään Jumalan hengellä, sä täytyt ilolla. Ja ilo tulee siitä, kun sä pääset palvelemaan Jumalaa siellä. Siinä paikassa, mihin sut on tarkoitettu. Kattokaa vaan Jukka, kun hän pääsee pienon taakse, niin makea ilme tulee sitä. Vau, tää on se laite. Jos olisi kitara, hän varmaan rakastaa sitä vielä enemmän. Mutta musiikki, mä oon aina kateellinen, jos joku soittaa. Se on, siis koska soittovälineet on mahtava tie, ylistys on valtava tie Jumalan läsnäolossa. Todella siis. Apostolien tekojen luku 6 ja 5 täällä vielä kerrotaan tällä tavalla näin, että kun he valitsivat Stefanuksen, niin kriteerinä oli se, kun valitaan joku hengelliseen työhön alkuseurakunnan aikana, niin kriteerinä oli se, että täytyi olla täynnä uskoa ja pyhää henkeä. Ja Stefanus oli juuri tällainen, ja Jumalan sana menestyi, ja opetuslasten luku lisääntyi suuresti. Stefanus oli täynnä armoa ja voimaa, täynnä uskoa ja pyhää henkeä. Ja hän menestyi siinä tehtävässään. Ja niin menestyt sinäkin, kun olet täynnä pyhää henkeä. Jumalan hengen täyteys edellyttää, ainakin minulla se on edellyttänyt sitä, että mä rukoilen ja etsin Jumalaa joka aamu. Heidi kaste tuo sinun yllesi pyhyyden ja lujuuden. Ei kovuutta. Kovia ihmisiä on liikaa tässä maailmassa, mutta lujia. Sellaisia, jotka ei suostu perääntymään silloin, kun he tietävät, että he puolustavat sitä totuutta, mikä Jumala ei antanut. Silloin ei suostu perääntymään. Paavalikaan ei perääntynyt yhtään, kun hän puolusti evankeliumia. Älä sinäkään peräänny silloin, kun Jumala on laittanut sinut johonkin. Älä peräänny sinä, pidä paikka, se on lujaa. Henki kastettu aina pyhyyden ja lujuuden. Sä näet jossakin pyhän sellaisen uskovan, joka haluaa erottautua synnistä ja tiedä, toi henkilö elää Jumalan hengen alla. Toi ei ole kuka tahansa, hän elää Jumalan hengen alla, koska hän haluaa erottautua synnistä. Oletteko huomannut, tänä päivänä on paljon sellaista hengellisyyttä, että puolustetaan syntiä. Puolustetaan syntiä, tuodaan armoa sen päälle, vaikka toinen haluaisi tehdä parannusta. Ei toimi. Jumalan voima virtaa vain ja ainoastaan totuuteen. Armo ja totuus kulkee aina käsi kädessä. Ja sen takia psalmi 80:18 sanoo näin. Kätesi suojelkoon sinun oikean kätesi miestä. Ihmislasta, jonka kasvatit suureksi itseäsi varten. Silloin me emme sinusta luovu. Tämä on mahtava kohta. Jos sinun kätesi suojelee meitä, jos sinun kätesi on meidän yllämme, silloin me emme sinusta luovu. Se on hänen teko. Sinua meidän elää, niin me huudamme sinun nimesi avuksemme. Sulla on sisäinen halu ja voima erottautua synnistä. Siitä synnistä, mikä pyhähenki on sulle valaissut. Siitä synnistä, mikä pyhähenki on sulle näyttänyt. Siitä asiasta me olemme vastuussa. Me emme tietenkään ole vastuussa niistä synneistä meidän elämässämme, mitä pyhähenki on vielä tuonut esiin käsiteltäväksi. Henki kastettua pyhyyden ja lujuuden. 8. merkki siitä, että olet täynnä pyhää henkeä, henki kastettua auktoriteetin ja uskottavuuden sinun sanoihisi. Kun sinä puhut lähimmäisillesi, niin lähimmäiset heti peilaa sinun elämääsi omaan elämäänsä ja näkee sen, elätkö sinä sanojesi mukaan. Jos me elämme sanojemme mukaan, meillä on auktoriteetti, koska me olemme Jumalan hengen alla, joka vaikuttaa meissä totuutta ja lujuutta koko aika. Hän ei anna periksi.
Mutta he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla, ja Herra vaikutti heidän kansansa ja vahvisti sanasta seuraavien merkkien kautta. Hän vahvistaa aina sanan silloin, myös sinun sanasi, kun elät itse niiden sanojen mukaan. Ja tässä on jokaisella, joka julistaa, ja meidät on kaikki kutsuttu julistamaan, niin meillä kaikilla on tässä suuri vastuu. Herra sanoi mulle kerran, kun mä olin rukouksessa näin, että Markku, ole minulle vuori, jonka ylle minä voin aina laskeutua. Mä kirjoitin tämän muistiin. Tämä löytyy Raamatusta Jesajan kirjasta, mutta se löytyy toisella tavalla. Sinne rukoilija rukoilee ja Jesaja kirjoittaa sillä tavalla muistaakseni, että sanoi Jumalalle, ole Jumala sinä minulle vuori. Ole sinä minulle vuori. Mutta Jumalan henki sanoi mulle, että ole sinä, Markku, minulle vuori, jolle minä voin aina laskeutua. Se tarkoittaa siis sitä, että kun sinä olet täynnä pyhää henkeä ja kun henkkaaste lepää sinun yllesi, niin tulikaste voi laskeutua sinun yllesi myös. Ja armolajat toimii aina, sä oot aina valmiustilassa. Sä kävelet tuolla Helsingin katuja pitkin, yhtäkkiä pyhäkin voi sanoa, nyt sanot sanat no, tolle henkilölle, sanot sanat tolle henkilölle, se tulee siitä saman tien. Sä oot oppinut kuuntelemaan Jumalan hengen ääntä, koska sä kuljet hänen kätensä alla. Sä uskallat luottaa siihen kokemuksen kautta ja sinä uskallat sanoa ne sanat, mitkä sulle sanotaan sillä hetkellä. Tämä ajakausi on tulossa nyt. Tämä ajakausi on tulossa ihan juuri nyt. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, Jumala etsii nyt niitä henkilöitä, jotka elävät henkikasteen alla. Vielä kaksi merkkiä tää loppuu siihen. Henkikaste tuo määrätietoisuuden ja palavuuden. Nyt tarvitaan innokkaita ja palavia uskovia. Oletteko huomannut liian kauan on tämä maailma ja suomalaiset ateistit ja suomalaiset toimittajat pilkanneet Jeesusta? Nyt tarvitaan sitä, että nousee uusi sukupolvi, joka palaa pyhän hengen tulta. Ja sen takia tarvitaan niitä uskovia, joilla on sisäinen näky ja kutsumustietoisuus. Ja Jumalan henki antaa tämän. Jokainen, joka kulkee henkikasteen alla, pyhähenki alkaa välittömästi näyttämään sitä näkyä, tuomaan palasia kokoon. Sulle tulee ikään kuin palaa peli sun silmien eteen. Sä tiedät, miksi sä elät. Sä tiedät, mikä on sun elämässä tarkoitus. Ja jokainen ihminen tarvii elämäänsä tarkoituksen suunnan ja päämäärän. Jos ei sulla ole näitä, sä ajelehdit. Älä, ystävä, ajelehdi. Me emme ole sellaisia niin kuin Noan arkki oli, joka vaan ajelehti. Me olemme sellaisia, jotka ovat niin kuin purjeveneessä, niin tuuli puoltaa, jota pystytään ohjaamaan. Paavali kirjoittaa näin korintolaisille. Sillä minä kiivailen, se sana on tselo. Mulla on palava into teidän puolestanne. Minä kiivaan teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Minä olen kiilannut teidät miehelle, yhdelle ainoalle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Paavalilla oli selkeä näky. Hän oli hyvin määrätietoinen ja palava. Ja niin voimme mekin olla. Meillä on sama henki kuin Paavalilla. Ihan sama henki. Paavalilla oli näky. Hän halusi kiivailla ihmisten puolesta. Hän halusi kiihlata ihmisiä Jeesukselle. Sinulla on sama virka, sovituksen virka. Meitä on kutsuttu kiihlaamaan ihmisiä Jeesukselle. Ja sen takia tarvitaan nyt niitä uskovia, joilla on halu ja alttius palvella ja kyky rakastaa lähimmäistä. Henkikaste saa tämän aikaan. Ja viimeinen ajatus on tämä. Henkikaste tuo yliluonnollisen rohkeuden. Jos sinä pelkäät ja ajattelet, että en minä uskalla avata suutani edes perheen keskellä, saati sitten kadulla. Jumala haluaa viedä sinua semmoista tehtävää kohti, joka on sinun luonteellesi sopiva. Ei hän vie sua semmoiseen paikkaan, mikä on sinun luonnettasi, sanotaan sellaiseen paikkaan, mikä ei sovi sinun luonteellesi. Palvelulahjat ovat luonnesidonnaisia motivaatiolahjoja. Mutta Jumala voi antaa sulle yliluonnollisen rohkeuden toteuttaa niitä tehtäviä, mitkä hän on sulle antanut. Hän tietää niin tarkkaan sun luonteesi. Hän ei lähetä sulle semmoisiin tehtäviin, mihin sä et pysty. Mutta hän lähettää sut semmoisiin, kun sä tiedät, että Jumala antaa sulle jonkun tehtävä. Sä tiedät automaattisesti, minä voin tämän tehdä, kun Herra on mun kanssa.
Viimeinen ajatus on tämä. Ensimmäinen Samuelin kirja 17.36, kun David oli voimakkaasti Jumalan hengen alla. Kun henki kasten lepäsi ne yllään, niin hän katseli Goliattia siellä. Koko Israelin seurakunta pelkäsi, kuningas Saul pelkäsi. Hänen sydämensä oli kuin puun lehti, joka värisi tuulessa, Raamattu kertoo. Mutta David oli henki kasteen alla. Hän tulee paikalle ja sanoo, että hei, piece of cake. Kun palvelijas on lyönyt maahan sekä leijona että karhu, niin tuolle ympäri leikkaamattomalle filistealaiselle käy niin kuin niille. Epäusko sanoo, ei tule mitään, toi on jättiläinen. Mitä usko sanoo? Hallelujaa, iso maali! Goliatti, vau! Wow, noin iso maali, tuohon on helppo osua! Iso pää, helppo osua! Ja niinhän osui lingolla suoraan ottaa. Mutta sitten kun tulee ensimmäinen Samuelin kirja 21, on uusi tilanne. David on ilman henkikastetta. Ja hän menee sinne filistealaisten kuninkaan luo. Saman kuninkaan, jonka alaisena oli tämä Goliat. Ja siellä sanotaan, että David pelkäsi suuresti Aakista, Gatin kuningasta, tekeytyy mielipuoleksi. Sama David, joka ei pelännyt mitään siinä tilanteessa. Sama David, joka oli tapannut paljaan käsin leijonaa karhun. Nyt tekeytyy mielipuoleksi, että selviää sitä tilanteesta. Huomaatteko, kuinka tärkeää on olla täynnä pyhää henkeä? Huomaatteko, että me todella kaipaamme ja tarvitsemme tätä? Kyllä. Kenelle tuli puheen aikana ajatus, että tarvitsisi saada enemmän?